Suomen yleinen arvonlisäverokanta on nousemassa 24% 25,5% 1.9.2024 alkaen. Ja tähän asiaan liittyy varmasti useitakin eri näkökulmia, ei mennä niihin tässä, vaan keskitytään yhteen kysymykseen, ja se on se, että taipuuko WooCommerce-verkkokauppa tähän uuteen veroprosenttiin ja minkälaisia toimenpiteitä verkkokauppialta edellytetään ennen tuota muutospäivää, joka on siis 1. syyskuuta 2024. Arvonlisäverokannan muuttaminen sinällään ei ole mikään iso uutinen, niitä on tehty aikaisemminkin, mutta tällä kertaa tästä muutoksesta mielenkiintoisen tekee se, että se ei ole enää tasaluku tuo uusi arvonlisäverokanta, vaan se on nimenomaan tuo 25,5%. Kysymys on nyt siitä, miten erilaiset järjestelmät taipuu tähän desimaalipilkkuun, ja nyt tässä käsillä olevassa asiassa, jota tänään käsitellään, niin nimenomaan miten tuo WooCommerce-verkkokaupan kanssa käy, taipuuko se tällaiseen arvonlisäverokantaan, jossa on tuo desimaalipilkku. Ei muuta kuin lähdetään ottamaan asiasta selvää, eli tullaan tänne WooCommercen asetuksiin, ja täältähän löytyy erillinen asetusvälilehti verot silloin, kun täällä verkkokaupassa on verot käytössä. Täältä löytyy erilaisia veroihin liittyviä asetuksia, muun muassa se, että miten tuotteiden hinnat syötetään tänne verkkokauppaan, siis täällä verkkokaupan hallinnan puolella. Ja sen jälkeen on erikseen asetukset, että näytetäänkö verkkokaupassa tuotteet sisältäen arvonlisävero vai ilman arvonlisäveroa. Kuluttajatuotteiden myynnissä käytäntö on se, että kaikki hinnat sisältävät arvonlisäveron. Ja arvonlisävero eritellään sitten tuosta hinnasta esimerkiksi maksukuitilla. Jos katsotaan tästä esimerkkikaupasta vaikka tuota ensimmäistä tuotetta täältä vasemmalta, niin siellä näkyy, että sen hinta on 29 € ja se sisältää nyt sen arvonlisäveron. Sama näkyy täällä tuotteen omalla sivulla. Nyt jos laitetaan tuosta toi tuote ostoskoriin yksi kappale, mennään katsomaan ostoskoria, niin täällä ostoskorissa näkyy jo sitten tämä verojen erittely, eli tuolla näkyy hinta 29 € sisältää 5,61 €, ALV 24%, eli tämänhetkisen arvonlisäverokannan mukaisen veron määrä näkyy tuossa eriteltynä. Eli tässä tapauksessa kannattaa nyt laittaa merkille tuo arvonlisäveron määrä, joka on siis 5,61 € tämän ALV 24% verokannan mukaan. Ja tämä täytyy nyt siis saada muutettua niin, että tuo vero lasketaan 24% sijasta 25,5% verokannan mukaan, ja tietysti se myöskin täytyy näkyä täällä ostoskorissa samalla tavalla tuon uuden arvonlisäverokannan mukaan laskettuna. Ja nyt siis siihen kysymykseen, että onko tämä mahdollista, onnistuuko tämä WooCommerce-verkkokaupassa. Ja nyt jos mennään täällä verot välilehdellä katsomaan tuota perusveroprosenttia, joka on siis se yleinen arvonlisäverokanta. Kun avataan, niin siellä näkyy tämänhetkiset tiedot, eli oleellista on nyt tuo veroprosentti tässä kohtaa. Siellä näkyy 24 ja tämän veron nimi on täällä ALV 24%. Ja nyt jos mennään niihin desimaaleihin, niin täällä näkyy, että tämä vero on syötetty aikoinaan tänne niin, että siinä on 4 desimaalia tuossa luvussa, ja sehän sinänsä jo vaikuttaa hyvin lupaavalta. Jos avataan tuosta tuo ohjeteksti, niin täälläkin kerrotaan, että kirjoita veroprosentti 4 desimaalilla. Eli tästä voisi varovasti päätellä jo, että WooCommerce hyväksyy desimaalipilkun jälkeen muitakin numeroita kuin noita nollia. Mutta ei muuta kuin kokeilemaan, koska muuten me ei saada tätä asiaa selvitettyä. Ja nyt jos ihan manuaalisesti täällä lähden tätä muuttamaan, niin ei muuta kuin mennään tuohon kyseiseen kenttään, korjataan siihen ensinnäkin tuo 24, muutetaan sen muotoon 25, ja sen jälkeen tuo ensimmäinen 0 muutetaan vitoseksi, eli nyt meillä on 25,5000 on tuo uusi arvonlisäveroprosentti. Tämä on pelkkää tekstiä, eli tuohon voidaan helposti muuttaa tuo oikea teksti, eli nyt ALV 25,5%. Tämän jälkeen tallennetaan. Mitään virheilmoitusta ei ainakaan tullut, eli siltä osin näyttää hyvältä. Nyt voidaan mennä kauppaan.
Otetaan täällä kaupassa taas tuo sama tuote, laitetaan ostoskoriin, mennään katsomaan ostoskoria. Hintahan ei täällä muuttunut, se on edelleen 29 €. Se mikä on muuttunut on tämä sisältyvän veron määrä ja myöskin tuo veron jälkeen tuleva teksti, jossa kerrotaan tuo verokanta. Eli siellä näkyy nyt ALV 25,5%. Eli tämän perusteella näyttää siltä, että WooCommerce-verkkokauppiaalla ei tämän asian kanssa tule ongelmia ainakaan siinä suhteessa, että tuo verkkokauppajärjestelmä ei taipuisi tähän desimaalipilkulliseen arvonlisäverokantaan. Entä sitten tämä yksittäisten tuotteiden veroprosentin muuttaminen, täytyykö sen eteen erikseen tehdä jotain? Ja vastaus tähän on, että ei tarvitse. Eli jos katsotaan nyt tätä samaa tuotetta täältä tuotehallinnan puolelta, niin täällä on ensinnäkin kohta, että miten tätä arvonlisäveroa tässä käytetään tämän tuotteen myynnin yhteydessä. Ja tuolla on valittuna tuo kohta tuote ja toimitus, eli itse tuotteesta veloitetaan tuo arvonlisävero ja myöskin toimituskuluista. Ja jos avataan tuosta nuo edistyneet asetukset, niin sieltä löytyy tämä kohta veroluokka. Ja nyt kun tämä yleinen arvonlisäverokanta muutetaan, niin tämä muutos tulee automaattisesti voimaan kaikilla täällä verkkokaupassa olevilla tuotteilla, joilla vaan on valittuna tässä veroluokkakohdassa tuo perusveroprosentti. Eli näiden tuotteiden hinnat päivitetään automaattisesti samalla, kun tuo verkkokaupan yleinen arvonlisäverokanta muutetaan. Eli tällä hetkellä vaikuttaa siltä, että WooCommerce-verkkokaupassa tuon desimaalipilkkuasian hallinta ei tule olemaan se suurin ongelma. Arvonlisäverot pystytään laskemaan, pystytään velottamaan myyntihinnoissa ihan samalla tavalla kuin tälläkin hetkellä, vaikka tuo arvonlisäverokanta jatkossa on sellainen, joka ei ole tasaluku. Kokonaisuutenahan näyttää siltä, että taas kerran kyseessä on tämmöinen jäävuoren huippuilmiö, ja tässä tapauksessa jäävuoren huippu on nyt se desimaalipilkku. Se ei ole tässä missään tapauksessa suurin ongelma, vaan hankalimmat asiat on pinnan alla. Ja yksi kysymys, joka tässä nousee esiin, on se, että kun tuo uusi arvonlisäverokanta otetaan käyttöön, mitä tapahtuu näille verkkokaupassa näkyville hinnoille. Täälläkin on tällä hetkellä käytössä tämmöiset tasaeurohinnat, eli 29 € ja näin poispäin. Ja lopputuloshan, mitä näille asiakkaille näkyville hinnoille tapahtuu, sehän riippuu siitä, millä tavalla tuo uusi arvonlisäverokanta otetaan käyttöön. Lasketaanko se nykyisistä myyntihinnoista siten, että hinta täällä verkkokaupassa ei muutu sillä tavalla juuri kun mä äsken tein, kun mä muutin tuon arvonlisäverokannan. Sehän ei vaikuttanut tähän myyntihintaan, joka näkyy täällä ja joka veloitetaan asiakkaalta. Sillä on kuitenkin omat seurauksensa, jos näin tehdään. Koska veroprosentti on suurempi, niin se veroton hinta, eli se on se oikeasti se hinta, mikä jää kauppialle, sehän pienenee. Ja jos taas toisinpäin lasketaan, että nykyisiin verottomiin hintoihin lasketaan päälle uusi arvonlisävero, nämä kaikki kauniit 29, 79, näin poispäin hinnat, näihin hintoihin tulee jatkossa desimaalipilkku, jonka jäljessä on sitten mitä sattuu. Eli tämäkin harjoitus varmasti jossain on vaikuttanut hyvin helpolta ja kivuttomalta kaikin puolin, mutta kun tullaan tänne käytännön elämään, niin se todellisuus valitettavasti paljastuu ja ne hankaluudet tulee esiin. No, onneksi minun ei nyt tässä videossa tarvitse niitä, eikä ole tarkoitus niitä lähteä ratkaisemaan, ja se on hyvä, koska ainakaan minulla ei ole yhtä ainoaa oikeaa helppoa ratkaisua, jolla tämän asian saa kuntoon, joten jääköön se nyt tässä vaiheessa viisaampien pähkäiltäväksi. Tämä oli tässä vaiheessa. Jos WooCommerce-verkkokauppa-asiat kiinnostaa, niin kannattaa laittaa tämä kanava tilaukseen. Uusia videoita on tulossa. Kannattaa myös käydä tuolla Digiopiston sivustolla. Siellä on paljon lisää asiaa WooCommerce-verkkokaupasta. Ja osoite löytyy tämän videon kuvaustekstistä. Tässä kaikki tällä kertaa. Jatketaan pilkun viilausta ja muuta WooCommerce-asiaa tulevissa videoissa.